I myself you tänään äh, Twitterissä ja omilla sivuillaan tämmöisen äh, hashtag viimeinen niitti jutu, jossa, jossa tuota, mainoskuvana on tämmöinen, näkyykö se kunnolla näkyy, missä tota, niin sanotusti työnantaja kertoo loukkaantuneelle työntekijälle, että ai vaarallinen kone, asenteessa on vaarallinen, Ulos Ja tällähän viitataan nyt tähän tota, hallituksen ä, kommenteille lähettämään tai työ-, ja, ke, työ ja elinkeinoministeriön kommenteille lähettämään tota, esitykseen, missä ollaan ä, hieman ä, keventämässä alle 20 henkilöä työllistävien yritysten ä, irtisanomisehtoja. Ja kysehän ei nyt ole siitä, että oltaisiin poistamassa joku irtisanomisen kriteeri, että, että työnantajat voisivat jotenkin vaan heittää porukkaa ulos täysin mielivaltaisesti niin kuin SAK etunenässä, mutta myös SDP ja Vasemmistoliitto ja muut, tai sitten SAK lisäksi muut työnantajajärjestöt on, äh, työntekijäjärjestöt on, on, tuota markkinoin. Mutta katsotaanpa tämä nyt nopeasti loppuun. Hallitus valmistelee työntekijöiden irtisanomisturvan heikentämistä pienissä yrityksissä estetään sen toteutuminen. Tämä on varmaan ainoa juttu, mikä tässä koko hommassa on oikein. Sen yläpuolella lukee, että hallitus valmistelee mielivaltaista irtisanomislaki. Ei valmistele. Siihen ei kuulu minkäänlaista mielivaltaisuusklausuulia, vaan edelleenkin käytännössä tismalleen samat syyt kuin nykyisessäkin laissa pitäisi todentaa. Pitäisi todentaa, että työntekijä on tehnyt jotakin merkittävällä tavalla väärin. Sitä ehtoa tai tavallaan Uh, että jos työn, työntekijä vaikka lintsaa töistä, niin sitä ehtoa pikkusen kevenetään pienempien yritysten kohdalla. Eli ei tarvitse lintsata niin kauan, että voidaan uh, antaa potkut uh, lintsaamisen takia tai työstä poisjäännin takia. Siitä on kyse. Ei siitä, että niitä varsinaisia syitä uh, irtisanoa jotenkin muutettaisiin. Mistä on kyse? Nykyinen hallitus on osoittanut usean otteeseen, ettei työntekijän asia ole sen asia. Ai jaa! 100 000 uutta työpaikkaa. Oikeasti nyt. Pää pois perseestä. Niinä kertoina, kun hallitus ei ole lohkonut suoraan ansioista, se on nipistänyt vanhemmille, sairaille ja työttömille rakennetusta tukijärjestelmistä. No, näinkin on tapahtunut, mutta edelleen 100 000 uutta työllistä, Pienempi työttömyysaste, kaikkien tulotaso kasvaa, noin niin keskimäärin. En mä tiedä, että mistä te, mistä te oikein valitatte. Pitäisikö kaiken olla aivan niinkö ennenkin, koska teidän keinoilla se olisi niinkö ennenkin. Työntekijäliittojen keinoilla asiat olisi niinkö ne oli kymmenen vuotta sitten. Eli aika helvetin huonosti. Hallitus on myös monesti halunnut heikentää sopimusten tuomaa turvaa. Juurikin näin. Sillä tavalla tehdään työmarkkinoista hieman dynaamisempia, mikä tarkoittaa, siihen, mikä tarkoittaa, sitä, että ihmiset saa helpommin töitä. Yrittäjät työllistää helpommin. Yritykset työllistää helpommin, koska äh, virherekrytoinnin riski on paljon pienempi, koska silloin huonosta työntekijästä voi päästä eroon vähän helpommin. Ansioksi ei voi laskea kikysopimuksen aikana tehtyjä lupausten pettämistäkään. Tosin, Tämäkin on yksi AY-liikkeen masinoima valhe. Ei ole ollut mitään semmoista. Tässä viitataan siis lupaukseen, jonka mukaan hallitus olisi luvannut, että kun kikysopimus tehdään, niin mitään muita leikkauksia ei enää koskaan tällä hallituskaudella tehdä. Se on ihan tätä paskapuhetta. Se äh, lupaus oli siitä, oli muistaakseni liitty siihen, että, että tuota, ei leikata enää julkisen sektorin työntekijöiden palkoista tai niistä lomista, tavallaan siitä ansiotasosta. Mutta nythän ei ole kyse siitä. Nyt on kyse työmarkkinasopimuksen mulkkaamisesta. Hyvin, hyvin pikkiriikkisen verran. Kun vielä huonosti tehdyn aktiivimallin jälkeä siivotaan, hallitus tuo pöytään uutta heikennystä. No ei, vaan parannusta. Ihmiset saa paremmin töitä. Se on parannus, ei heikennys. Jos laki menee läpi, alle 20 hengen yrityksissä työskentelevien työpaikka ei ole enää turvassa. Ää, no teknisesti näin. Siis totta kai hyvien työntekijöiden, tuottavien työntekijöiden työpaikka on. Huonojen työntekijöiden, riidan kylväjien, laiskureiden, pinnareiden, tämän tyyppisten ihmisten työpaikka on pikkusen vähemmän turvassa. Joskin siltikin ää, todennäköisesti irtis, semmoistenkin ihmisten irtisanominen tulee olemaan erittäin vaikeaa ja erittäin aikaa ja rahaa vievää. Ainakin tästä hallinta- työ- ja elinkeinoministeriön esityksestä päätellä. Esityksestä, jota ilmeisesti sen enempää AY-liikkeessä kuin vasemmistopuolueessakaan ei ole luettu. Irtisanomisen perustana saattaa olla, että sovi joukkoon. Ei voi. Semmoista kohtaa ei yksinkertaisesti ole siinä esityksessä. Täyttä paskaa. Ja kuka tahansa meistä voi olla se joukkoon sopimaton, koska se ei perustu faktoihin, vaan mielivaltaisesti yrityksen omistajan mielipiteeseen. Ja jälleen kerran täyttä paskaa. Tämmöistä klausulia ei siinä esityksessä ole, ja edelleenkin kyse on ä, kommenteille lähteneestä esityksestä. Sen jälkeen tulee vielä lakiluonnos, ja sen jälkeen se viedään vielä valiokuntakäsittelyyn, <coughs> ja tuota, tai siis, on siis valiokuntakäsittely, luonnos ja sitten lain tota, hyväksyminen. Eli aika monta juttua on vielä eessä ennen kuin voisi sanoa edes, että jotain tämmöistä olisi menossa läpi. Miksi minun pitäisi huolestua, kysyy SAK. Kukaan ei ole turvassa. Ei kukaan, ajatelkaa, kukaan ei ole enää turvassa. Onkohan vähän se ylilyöty? Seuraavaksi laki saattaa koskea muitakin kuin pieniä yrityksiä. Ja niin pitäisikin, jotta meidän työmarkkinat muuttuisi dynaamisemmiksi ja useampi ihminen saisi töitä ja useampi ihminen voisi omalla työllään parantaa omaa elintasoa ja tienata omalle perheelleen leipää pöytään. Mä en ymmärrä, että miksi modernille AY-liikkeelle tämmöinen skenaario on niin jotenkin niinku tajunnan räjäyttävä vaikea konsepti käsittää. Kuka uskaltaa enää nostaa työpaikan epäkohtia esille, jos seurauksena voi olla irtisanominen? Irtisanominen voi olla seurauksena jo nyt työpaikan epäkohtien ää, esille nostamisesta. Kyse on nyt vain siitä, että milloin se on laillista ja milloin ei. Ja Ei epäkohtien esille nostaminen ole edelleenkään mikään irtisanomisperuste. Kannattaa lukia se esitys. Sieltä näkee. Siellä on ihan selvällä suomen kielellä sanottu, mitä tämä tarkoittaa. Ei todellakaan tarkoita sitä, että jos ottaa työpaikan epäkohtia esille, niin se olisi joku juridinen irtisanomisperusta. Se on ihan paskaa. Se on ihan täyttä. Mä niinku... valheita, jumalauta. Ihmiset, jotka hallittee miljardiomaisuutta, työn työntekijäliitot, kehtaa vittu valehella tämmöisestä asiasta. Tämä on aivan käsittämätöntä. Tämä on, niin kuin, tämä on todella käsittämätöntä, että tämmöinen kansalaisjärjestö hyökkää demokraattisesti valittua eduskuntaa ja hallitusta vastaan täysillä valheilla, täysin keksityillä tarinoilla. Tämä on kaikki melkein aivan täyttä sepitettä. Entä se työllisyystavoite? Hallituksen perustelu työllisyyden parantamisesta ontuu. Tähän mennessä sekä palkansaajien tutkimuslaitos että elinkeinoelämän tutkimuslaitos ovat tulleet tulokseen, että irtisanomissuojan heikentämisen vaikutukset jäävät parhaimmillaankin pieniksi. Niin jää, koska se muutos on pieni! Tämä asia ei nyt jostain syystä mene jumalauta kaaliin. Se on marginaalisen pieni muutos, mutta se on silti parempaan päin. Vaikka ne vaikutukset oiskin pienet, niin se on silti parempi kuin ei vaikutusta ollenkaan. Miten tämä voi olla näin vaikeata käsittää? Tämä saa nyt riittää, sano yli. Tältä hallitukselta ei tarvitse ottaa enää yhtään heikennystä vastaan. Jep, koska kyse ei ole heikennyksestä, vaan parannuksesta. Nämä nyt hyvät työllisyysluvut saadaan vieläkin paremmiksi, kun pikkusen tingitään sieltä täältä. Mulkataan meidän työmarkkinajärjestelmää joustavammaksi ja paremmin työllistäväksi, paremmin yrityksiä ja yrittäjiä työllistämiseen kannustavammaksi. Siitähän tässä on kyse. No niin, tieto on valtti. Kyllä, harmi, että SAK-sivulta sitä tietoa ei saa, kun täältä ei saa kuin pelkkiä paskapuheita. Tutustu hallituksen ehdotukseen. Missäs täällä niin. Tutustu hallituksen ehdotuksen huononta irtisanomisturvaa. Niin, täällä ei ole linkkiä siihen, niinkö? Katsotaanpa. Ei, SAK omille sivuille. SAK on omille sivuille. SAK omille sivuille. Ei ole linkkiä sinne, missä sen oikein teksti voisi lukea. Todella, todella läpinäkyvä. Tämä on, siis, että ay liikettä Työntekijäliitot puolustas paikkaansa silloin, jos työnantajat vaikka rikkoo sopimusvelvoitteita tai lakia. Mutta mit, mikä tämmöisen AY-liikkeen ja työntekijäliittojen arvo oikein on, joka suoltaa valheellista propagandaa yrittäkseen hyökätä laillisesti valittua, demokraattisesti valittua eduskuntaa vastaan? Siinä on jokaiselle pikkusen pohittavaa. Tässä ei ole mitään, mitään järkeä hästäk viimeinen niitti ja hashtag eroa liitosta. Oikeasti nyt kansi vetää johtopäätöksiä, että kuka sen kehityksen ja työllisyyden ja paremman tulevaisuuden jarruna oikeasti on. Koska tässä asiassa se on AY-liike. Se on aivan takuvarma asia.